agentti Imma Schwabin salaisiin opsitehtäviin. Eli nyt pelaamme operaatio Suspicions. Push told the invading forces on the bridge to reach the safe zone. Noniin. Mitäs mulla on Second Desert Eagle? Scopet. Miksi on se kaikissa lukee Scopet, kun no on muutakin Scopet-juttuja. Otan Asesarre. Vitsi kui interventioni. Niinpä se skuiks, kun skopailee. Tarkkaan, mutta no, potkua aseessa löytyy, kun lenti tuosta tuonne, vai mihin liian. Mutta mennään. Vai ei niin, tämä taitaa olla se Ruotsi. Iso, mikäli laiva, silta. Mennään suojaan. Suojatkaa selusta. Älkää tähdätkö aseillani. Aseillanne minua. Flashbang. Paska se meni tuonne. No, mitä te rukoilette Jeesusta sitten nyt, kun tapatte suomalaisia miehiä, kun yhtäkkiä tulette rukoilemaan? Ai jaa, mulla on C4-osiakin. Eihän tällä osu mihinkään. No, ei muka. No, veitään haalikalla sitten. Pam. Onni, Johanni jätkät lentelee. Oi, mentiin, ai saakeli. Selviääkö agentti Imma Schwab tästä? Sata 60 000 metriä. Okei, mä ymmärrän. Siis en ymmärrä. En ymmärrä. En ymmärrä englantia. No mitä ihmettä tää jätkä menee auton päälle? Mitä ihmettä? Roachi vai? Ei Roachi vaan Soappi. Ai, nyt tuli Sopaalle turpaa. Voi jumaa. No, kokeillaan uusilla seteillä, niin mitä siitä nyt tulee? Veitä vaan näillä seteillä. Nyt vaan muistetaan, että aha, Claymoriko se oli? No minä en halua Claymoreita edelleen. No. What the fuck was that shit? Bullshit. Jännä pelata kukon PS3 pelattu tätä. Ei mukaan yllä tuonne, mitä ihmettä. Pördele. Älä nyt alas siihen jumittamaan. Sinäkin sopan velini. Älä sinä tule! Älä tule! Nyt ryssitään niin kovaa, että
Servet. No, Ghostit on jo 1500 kerta, kun on sanottu tai mä ollaan epäonnistuttu joka kerta sinun takia. No, kato. Mitä ihmettä Ghostiin, what the fuck? Toivottavasti tykkäsitte ja likettäkää, kommentoikaa, jos haluatte lisää ja moikis, ei kun moi vaan, heippa, minä olin Nimma Soop ja moi.